Ei se varmaan kieltä. Ottakaa ihan viimeisiä kuvia Tessiasta. Terot hovikuva ja hovihomma. Heikki se aina imarteli. Hankala on niin puhas saanti, että saa sillä tasaisesti. Mitä? Homoja. Niin. Täällä on homoja. No niin, koeta. Aivan välillä sun mulle. Dirty Harry. Dirty Sexy Money. No niin. Harjoittaminen yläkieli saisi. Mitä? Hoosajanni.